Viitteiden tallentaminen PubMedissa. Itä-Suomen yliopiston kirjaston video. Olen tehnyt PubMedissa haun hammaslääkäripelosta hakulauseella Dental Fear and Adult. Olen rajannut hakutuloksen artikkeleihin, jotka on julkaistu viimeisimmän 5 vuoden aikana ja minulla on 77 hakutulosta. Näytän useita tapoja tallentaa viitteitä PubMed-tietokannassa. Yksi niistä on tilapäinen leikepöytä, eli clipboard. Se löytyy täältä Send to-painikkeen takaa. Jos valitsen tästä clipboard, saan vaihtoehdoksi, että tallentaisin tällä ensimmäisellä sivulla olevat viitteet, tai sitten voin valita kaikki, tai sitten selection, jos olisin ruksannut täältä vain joitakin viitteitä. Otan nyt tuon All Results, eli kaikki 77, ja klikkaan Send. Tänne hakurunnan alapuolelle ilmestyy clipboard, jossa on 77 viitettä. No mikä tämän idea nyt sitten on, niin se on se, että jos haluaisin sitten katsoa, että paljonko se löytyy haulla Dental Anxiety and Adult. Samalla aikarajauksella löytyy enemmän viitteitä. Ja vien nämä tuonne clipboardille, eli 241 löytyy. Niin sinne ei sitten mene kuin ne, jotka eivät siellä ole. Eli voin siis kerätä eri tavalla haetuista tuloksista sinne kaikki samaan paikkaan. Ja siellä on nyt 256 viitettä. Se löytyy täältä. Ja se säilyy täällä PubMedissa 8 tuntia ja sitten tyhjenee, mutta toki sen saa sitten itse tyhjennettyä tästä Remove All niin aikaisemminkin, tai sitten voi täältä valita, että poistaa joitakin viitteitä. Täällä voi samaan tapaan kuin tuossa hakutulosruudulla niin järjestellä näitä esimerkiksi uusimmat ensimmäisenä ja voi ottaa abstract-muodon. Ja voi ottaa enemmän kuin 10 viitettä per sivu. No sitten ne muut tallennustavat. Jos nyt haluaisin vaikka lähettää sähköpostilla nämä viitteet tai osan niistä jollekulle täältä clipboardilta, niin se tapahtuisi tästä e-mail-kohdasta. Kirjoitan tänne sähköpostiosoitteen. Ja jos on lähettämässä jollekulle muulle kuin itselleni, niin kuin tässä tapauksessa, niin sitten kannattaa tietysti laittaa myös tuo, että keneltä ne on tulossa. Haluanko lähettää kaikki 256 vai kenties tämän sivun, ensimmäisen sivun, tai sitten jotkut valitut, eli ihan samat valinnat kuin tuolla clipboardille lähettämisessä. No sanotaan, että lähettäisin kaikki ja sitten joudun vielä todistamaan, että en ole robotti klikkailemalla kuvasta kaikki kohdat, jos sitä moottoripyörää tässä tapauksessa näkyy. Ja näköjään sitten vielä täytyy kerran tämä tehdä. No, demo-efekti iskee ja jatkuu. Noin, ja sitten tuosta send e-mail, niin sähköposti lähtee. Tähän tulee ilmoitus, että sinne meni. Nyt voisin nämä sitten vaikka täältä poistaa. Ja tämän saman voi siis sitten myös tietenkin tehdä suoraan siitä hakutuloksesta, että ei ole mikään pakko niitä tänne leikepöydälle tallentaa. Palaan tuonne aloitussivulle ja menen tästä Advanced-linkistä takaisin tuonne hakutuloksiin. Dental Anxiety and Adult. Ja sitten rajaan nämä nyt vielä vaikkapa systemaattisiin katsauksiin. Saan 19 viitettä. Tämä nyt tässä lähinnä sen takia, että on vähän pienempi määrä viitteitä demottavaksi. Ja täällä oli siis, tästä voisin sen sähköpostin lähettää ja voisin siis sinne clipboardille lähettää. Täältä Sentoon alta löytyy myös Citation Manager,
jolla viitteistä saa tiedoston, jonka tunnus on NBIP. Ja se on sellaisessa muodossa, että viitteiden hallintaohjelmat ymmärtää sitä, eli tuollaisen tiedoston voi sitten viedä vaikkapa Zoteroon tai Mendeleihin tai johonkin muuhun viitteiden hallintajärjestelmään tai ohjelmaan. Täältä Save-alta löytyy sitten muunlaisia tiedoston tallennusvaihtoehtoja, eli taas nämä samat valinnat, että viienkö sivuun vai kaikki vai joku ne, jotka on ruksattu. Otetaan taas All Results, ja täällä on sitten näitä erilaisia tiedostomuotoja. Lyhyet viitetiedot tekstitiedostona, abstrakteinen tekstitiedostona, CSV, eli tiedostotyyppi, jota ymmärtää sitten taulukkolaskentaohjelmat, kuten esimerkiksi Excel. Tuolla PMID:llä saa tiedoston, jossa on pelkästään listana nämä viitteiden yksilöivät numerot, eli PMID-numerot. Ja sitten täällä on tämmöinen kuin PubMed. Sillä saa myös tehtyä sellaisen tiedoston, jonka voi viedä viitteiden hallintajärjestelmään, mutta se on tekstitiedosto. Eli sen voi myös avata toisin kuin tuota NBIPiä. Eli se on tämmöinen tämän näköinen tiedosto, jossa jokainen tietueen tieto on omassa koodatussa kentässään. No, siellä oli siis Save, tuossa on sähköpostin lähettäminen, ja sitten täältä löytyy täältä Sentun alta paitsi tuo Clipboard ja Citation Manager, niin myös tämmöinen kuin Collections ja My Bibliography. Nämä on nyt sellaisia, jotka vaatii sitten sen, että on kirjautuneena tänne PubMediin. Eli jos valitsen tästä tämän Collections, niin saan lukuisia vaihtoehtoja, joilla voin kirjautua PubMediin. Voisin kirjautua vaikka Google-tilillä tai Orkit-tunnuksella. Mutta täältä More Login Options alta löytyy sitten liuta organisaatioita, mukaan lukien Itä-Suomen yliopisto. Näin. Ja tämä nyt tarkoittaa sitä, että voin kirjautua tänne omilla UF-tunnareillani. Eli ei tarvi muistaa erikseen sitten mitään vaikkapa erikseen luotuja tunnuksia tai ei välttämättä ehkä ole orkittunnuksia, jos ei ole tutkija. Tai sitten ei vaikka halua Google-tiliä tänne yhdistää, jos se on vaikka privaattikäytössä ja mieluummin sitten käyttää tuota UF-tunnusta. Mutta vaihtoehtoja siis on. Nyt on kirjautuneena täällä, eli täällä näkyy minun sukunimi tuolla noin. Ja nyt taas valitaan, että kaikkiko vai sivu vai jotkut tietyt. Lisätäänkö johonkin kokoelmaan, joka täällä jo on, vai luodaanko uusi? No tämä on nyt tämmöinen Dental Anxiety kokoelma. Eli annan sille nimen ja sitten add. Ja sinne meni nyt sitten 19 viitettä. Ja ne näyttää nyt täällä sitten täällä omalla tilillä tämmöiseltä. Ja täältäkin ne voi tallentaa sitten tekstitiedostoksi tai CSV-tiedostoksi. Tuolta pääsee näkemään kaikki omat kokoelmansa, mitä on tänne tallentanut. Pikkusen voi sortteerata näitä viitteitä täällä. Tietysti voi myös käydä tätä läpi ja päättää, että no enpäs minä nyt noita otakaan. Eli ideana on se, että nämä säilyy nyt täällä paljon pitempään kuin siellä Clipboardilla. Että jos kerkee vaikka haun tehdä, mutta ei halua niitä viedä vielä mihinkään toiseen systeemiin, kuten vaikka sinne Zoteroon tai esimerkiksi Covidenssiin, vaan haluan ne vielä käydä läpi, niin ne saatan ne vähän pitemmäksi aikaa talteen ja voi sitten rauhassa käydä niitä läpi. Tietenkään mikään pakkohan tätä ei ole käyttää. Sitten täällä on myös sellainen ominaisuus, että
jos tämän voi jakaa, tai linkin tähän viitelistaan voi jakaa, ja se tapahtuu tästä Make it public-kohdasta. Se ei siitä sen julkisempaa tee, kun että se luo tällaisen linkin, jonka voi sitten lähettää jollekulle toiselle henkilölle, joka pääsee sitten myös katsomaan niitä viitteitä. Ja se ei siis tosiaan tarkoita, että toinen henkilö pääsisi sinne teidän tilille, vaan siitä linkistä vaan näkyy tämä viitelista, niin kuin se toinen henkilö olisi tehnyt sen haun täällä PubMedissä. Eli ihan tämmöisessä normaalissa muodossa, jos tähän sitten taas voi sitä tallentaa tai lähettää eri muodoissa. Siinäpä lukuisat tavat tallentaa viitteitä PubMedissa. Kaikkia ei tarvitse tietenkään käyttää, mutta niistä on hyvä tietää, että voi valita sitten sen itselleen sopivan.